Muistatko, mitä Lukasenko antoi ohjeeksi koronaa vastaan? Se oli aika hauska. on ollut paljon hyviä ohjeita, vodkaa ja saunaa. Joo, vodkaa ja saunaa ja... Ja, sauna ja maatöitä. Tervetuloa puheenaiheen podcastiin, millä tänään aiheena on Euroopan viimeinen diktatuuri tai Neuvostoliiton ulkomuseo. Ja vieraana meillä tosiaan on Helsingin yliopistolta Venäjän ja Itä-Euroopan tutkimuksen yliopistolehtori Arto Luukkanen ja ulkopoliittisesta instituutista tutkija ja väitöskirja opiskelija Kristiina Silvan. Tervetuloa. Kiitos. Kiitoksia. Kiva olla täällä. Joo. Valko-Venäjä on nyt ajankohtainen aihe, kun eletään kesää tai loppukesää 2020. Ja siellä on nyt mielenosoitukset kaduilla ja, ja Lukashenkan valta jossain määrin näyttäisi, näyttäisi tota, natisevan – miten tämä tilanne nyt näyttäytyy teille? Haluatko Kristina aloittaa? tämä näyttäytyy ennalta arvaamattomalta, mutta kuitenkin jotain, mitä on ehkä myös odotettu. Lukasenkaan tyyli hallita on pysynyt aika lailla samana jo yli 20 vuotta, kun taas yhteiskunta ympärillä on muuttunut. On ihan samaa mieltä ja sanoisin vielä, että tämä on isossa historiallisessa prosessissa aika mielenkiintoinen tämmöinen domino-efekti domino, tuota, jatkuu. Eli Neuvostoliiton hajoamisesta lähtenyt prosessi, jossa nämä eri tuota, niin Neuvostoliiton osatasavallat entiset tai sitten satelliitit tietyllä tavalla kaatuu tai ne muuttuu ja tuota, ne löytää sen oman tiensä. Ja tämä, tämä valko on siinä mielessä myös tärkeä Venäjälle, että jos sinne tulee demokraattinen hallinto – eli Maiden 2.0, niin silloin, silloin tuota Venäjän, Venäjän tuota hallinto joutuu kyllä kovan, kova haaste eteen. Niin kuinka paljon tässä tämänhetkisessä tilanteessa on kysymys, äh, olisiko koska se on edelleen tämmöisestä suurvalta politiikasta ja etupiiriä oista, että ku, kuinka paljon nyt valkovenäläiset itse, niin, niin kuinka paljon heillä on itse sanomista siihen, että, et mihin suuntaan valkovenäjä lähtee tällä hetkellä kehittymään? Äh, Tämä, tämänhetkinen kriisihän on alkanut Valko-Venäjän niin valko sisäisenä kriisinä ja toivoisin, että se myös jatkuu sellaisena. Mutta onhan se totta, että tämän kuohunnan voi hyvin, se voi näyttäytyä myös jonkinnäköisena geopoliittisena kriisinä tai, tai suurvaltakamppailunakin, vaikka varsinkin valko sisällä sitä on, on yritetty jotenkin näyttää, että tässä ei ole sitä geopoliittista ulottuvuutta, koska valko on niin vahvasti siellä Venäjän lähellä, että maiden välillä on, on valtioliitto ja valko -Venäjä ja Venäjä on, on, hyvin niin kuin vahvasti integroituneet. Joo, ihan totta. Toisaalta sitten kuitenkin Lukashenko on aika ovelasti pyrkinyt niin kuin kiemurtelemaan – niin mato koukussa, että, tuota, että tämä valtioliitto ei ole konsumoitu, joka siis 96 saatiin voimaan. Ajattelu oli, että 99 saata se toimimaan. Siellä on sotilassopimus näiden valtioiden välillä, mutta ainoastaan kaksi tutka-asemaa eikä ydinaseita siellä ole. Ja, ja tuota, tässä on mielenkiintoinen dilemma se, että Venäjä on e, – Pyrkin Lukasenkosta eroa vähemmän tai enemmän. Putin ja Lukasenko eivät oikein ne no, no ei tietysti tykkää toisistaan, mutta se ajatus on siinä, että Moskova mielellä näki sen, että se valtiollittupaan tässä toimeen. Ja on pyrkinyt kyllä parhaansa mukaan toimimaan, mutta sitten Lukasenko taas on ollut hyvin mielenkiintoisella, mielenkiintoisella tavalla itsenäisyyteen pyrkinyt ja pyrkinyt osoittamaan sitä omaa päätään. Esimerkiksi Ukrainan kriisissä hän uhosi, että täällä ei ainakaan tällaista tapahdu, että jos, jos tämmöistä tehdään, niin niin he taistelevat vastaan. Tota, Tämä on tämmöinen mielenkiintoinen, toisaalta, toisaalta tota, hyvin läheiset suhteet Venäjän niin energian kannalta, mutta toisaalta sitten yritetään pitää etäisyyttä. Et hyvin mielenkiintoinen tilanne. Niin mikä, mikä siis nyt on johtanut näihin tämänhetkiseen mielenosoituksiin? Onko niin, että on peräti jotain tämmöistä lakkoa sitten No, minulla on pitkä lista eh, lyhyen ja pitkän aikavälin syitä. Saan nähdä, että onko, oletteko samaa mieltä vai onko niinkin, että jotain, jotain puuttuu. Mutta eh, niin jos ajatellaan näitä pitkän aika, aikavälin syitä, niin valkoinen talouskasvu on, on sahannut 2010-luvulla aika lailla paikoillaan, eli ei ole ollut niin kuin tarvittavia talousuudistuksia, ja se vaikuttaa siihen, että kansalaisten käsitys siitä, että elintaso ei ole noussut, on ollut yksi tavallaan turhautumisen syistä. Ja ajatus siitä, että ilman poliittista muutosta ei saada myöskään näitä tarvittavia talousuudistuksia. Ja sitten toinen pitkän aikavälin syy, minkä mainitsin, oli se, että, että tota, mm, yhteiskunnallinen kehitys on mennyt hirveän paljon eteenpäin – Tähän liittyy kaikki teknologiat ja matkustelut sun muut, mutta taas Lukashenkan tyyli johtaa ja puhua on pysynyt sellaisella neuvostopopulistisella tasolla. Eli se vetoaa koko ajan vähän pienempään ja pienempään ryhmään kansasta. Ja sitten jos puhutaan lyhyestä aikavälistä, niin, niin totta kai se, että Lukashenka koronakriisin ollessa pahimmillaan kietäytyi tota, tekemästä yhtään mitään – niin siinä kansalaisille tuli sellainen olo, että, että, että se valtio ei pidäkään kansalaisistaan huolta, mikä on ollut Lukasenkan väitös tässä jo monta kymmentä vuotta. Muistatko, mitä Lukasenko tuota, antoi ohjeeksi tätä koronaa vastaan? Se oli aika hauska. Lukasenkalla on ollut paljon hyviä ohjeita. Vodkaa ja saunaa. Joo, vodkaa ja, vodka ja saunaa ja maatöitä. <laughs> Joo, ja tuohon tuli mieleen myös se, että et Lukashenkan niin käsitys siitä, että millä esimerkiksi talous saadaan nousuun, on se, että ihmisten pitää vaan tehdä enemmän töitä mm, mm. ja pitää jotenkin raataa pidempää päivää siellä, siellä maatilalla. Niin, niin siitä, sen takia myös eliitti on alkanut epäillä sitä, että, että pystyykö, suoriituuko Lukashenka mm. nyt enää valtion johtamisen haasteista 2020-luvulla. Mutta jos jatkan, anteeksi, nyt tuli pitkä monologi, mutta, mutta – senkin takia se koronakriisi on tärkeä, että, että, silloin kun Lukasenka ei tehnyt mitään, niin sellainen ruohonjuuritason aktivismi nosti päätään, eli Eli tällainen mm, tavallinen arkipäiväinen kansalaisaktivismi lisääntyi ja myöhemmin sitten kanavoitu näihin Lukasenkan haastajien just, uusi, joka, jo poliittisiin kampanjoihin. Ja totta kai se, että siihen nouskaa ylipäänsä pääsee ehdolle, sekin on johtanut tähän kriisiin, mitä me nähdään nyt. Eli oppositio yhdentyi ilman tällaista nationalistista tai ulkopoliittista agendaa. Sitten mitä seuraa, se oli räikeäkin räikeämpi vaalivilppi. Ja sitten vielä niin kuin pistenä iin päälle tämä järkyttävä väkivalta tuhansia rauhanomaisia mielenosoittajia kohtaan. Joo, kristin Kristi, aivan, aivan totta. Se on, se on mielenkiintoista. Toisaalta kaikissa on aina omat puolensa. Se, että tota Lukashenkon se onnistumisen salaisuus on paljon varma ollut siinä, että hän on pystynyt niin kuin konsolidoimaan sen maaseudun kannatuksen itselleen. Jos verrataan esimerkiksi Venäjän ja Valko-Venäjän maaseutun, niin su erohan on aika suuri ne neuvostoinstituutiot on säilytetty siellä valko maaseudulla ja se, se niin kuin toimii. Se kolhoisilaitokset toimii, toimii ja se systeemi toimii se on monelle tämmöinen, että tämä mies pystyy tämän vakauden ja, e, tota, pitämään yllä. Koska kun hän tuli aikoinaan valtaa 94, niin silloinhan Venäjällä oli johtajana Boris Jeltsin ja tuota, maa oli aikamoissa niin kuin hulabalossa ja, ja tota, samoin myös valko näytti, että se järjestelmä murtuu, mutta hän lupasi sitä vakautta ja hän sitä silloin antoi. No sitten tämä tehtaiden osuus näissä mielenosoituksissa, niitähän on ollut. Siellä on pari tehdasta, siellä on se, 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 se lannotetehdas siellä, sitten Minskin traktoritehdas. Aika monessa paikassa tässä on ollut näiden lakkojen takana nämä moskovamieliset mieliset tehtaiden johtajat, jotka on mielellään näkisi, että se valta siellä – mutta tuota, mikä tässä on vielä kerran ytiminen ja, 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 ja on juuri se, että, että, että Lukasenko, hän on siis kyllästytty, se on, se, on, se on ihan totta, 26 vuotta vallassa, se on, se on siinä mielessä liikaa toisaalta, hän on jo totuttu ja, ja, tuota, ja se, se ikään kuin se paha mieli, hän on purkautunut jo paljon aikaisemminkin 2006 ja nyt sitten uudelleen. Eli siinä on tämmöistä myös sukupolven, sukupolvikapinaa ja tällaista, jos sanoisin näin, että, että, että uudet sukupolvet haluaa muutosta ja totta kai ne näkee sitä ympärillään. Vallankumouksen syitä on aina vaikea selittää, mutta se idea on aina, että kun, se, kun ihmiset kyllästyy johonkin ja niin sitten ne alkaa toimia niin kuin 2014, 2014 Kiovassa, jolloin sitten saatiin se, se, se voimakas responsi tälle. Esimerkiksi viime viikonloppuna ajattelin, että siinä voisi jotain tapahtua, mutta se kuitenkin ei ollut samanlainen kuin taas toisessa viikonloppuna, jolloin 200 000 ihmistä tuli sinne. Ja näyttää siltä, että tämä, tämä, tämä kädevääntö ihmisten ja sitten Lukashenko välille jatkuu. Tämä on tosi mielenkiintoinen tilanne. Maat on erilaisia. Niin mikä, mitä tällä hetkellä sitten taas näissä mielenosoituksissa, onko siellä länsimielisiä vai ollaanko siellä siis myös venämielisiä, kun sanoit, että, että myös sitten tämmöiset äh, Moskovan tukijat on, on myös sitten ollut, niin kuin, tai jotenkin niin kuin, osallisena näihin, näihin mielenosoituksiin, niin, niin? No varmasti molempia on siellä, mutta se ei ole nyt näiden mielenosoitusten se, se kulmakysymys tai se kynnyskysymys. Että onhan se huomattavaa, että valko haluavat haluavat oikeudenvapaisiin vaaleihin ää, ja varmasti haluaisivat maan kehittyvän tai ihan Ouskajakin on avoimesti sanonut, että valko on Euroopan maa, se on eurooppalainen maa. Eli, eli se kyllä kertoo siitä tietystä niin kun nojautumisesta länteenpäin, mutta on myös totta, että, että venäjän suurin osa kansalaista puhuu, puhuu Venäjää joka päiväisessä ää, niin kun arkikielenä käyttää Venäjää ja on myös hyvin Venäjä myönteistä. Mm -hmm. Se on tärkeää. Se, se esimerkiksi tota, argumentti, mitä Lukasen, kun tämä vasta värivallankumous, eksperit käyttää sitä, että oppositio on vihaa Venäjää ja ne on natseja ja ne on semmoisia rottia ja ikäviä ihmisiä. Ja, ja, ja tässä yritetään luoda, että tämä on hyvin mielenkiintoinen tämä tilanne. Ja, ja tota, mä luulen, että se, se oikeastaan, mä luulen, se jatkuu, Tämä itse prosessi, koska tässä ongelmana, että kun ei, meillä on, meillä on päättäväinen diktaattori, joka on täysin sitä mieltä, että hän ei lähde siltä kuin jalat edellä. Ja sitten toisella puolella on taas kansanjoukot, jotka niin kuin esimerkiksi viime viikonloppuna ongelma oli siellä sato vettä. No sehän on kaikkien vallankumouksen suuri vihollinen ja siellä jos semmoista organisoitua johtoa, tämä koordinaatiokomitea joka nyt on, on, ikään kuin nimitetty, se on aika iso orgaani ja siellä ei semmoista selvää johtajahmoa ole. Tsihanouskaja on, on muualla ja, ja, ja tota, ei, ei, ole tämmöistä ohjelmaa, organisaattoreita. Kun se verrataan esimerkiksi Maidan ja 2014, niin silloinhan siellä oli niin kuin nämä, nämä, poliittiset puolueet ja ryhmittymät, kaikki löysivät oman lokosensa siellä Kresatik-aukion tässä, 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 tässä mielenosoituksessa ja, mutta täällä tämä täällä tää on vähän niin kuin, jos mä käytän tämmöistä kielikuvaa, jos sallitte. Niin tämä on vähän niin kuin juuri tehty mäski, johon on laitettu hiivat. Se on alkanut porisemaan, mutta se ei ole vielä niin kuin, siinä ei ole vielä sitä ytyä. Niin, että valko ei ole opposition rakenteita, jotka tavallaan olisi nyt voinut jotenkin ottaa, ottaa johdon. että Niitä rakente rakenteita nyt tavallaan aletaan järjestää, mutta mun mielestä se on myös hirveän suuri vahvuus, että ei ole jotenkin yhtä johtajaa, jota voisi sitten äh, niin. pidättää mm. tai jota voisi mustamaalata kaikissa mahdollisissa mm. kanavissa. Et se on mun mielestä toisaalta myös niin, että et se on vahvuus, että ei ole jotenkin johtohahmoa. Kristiina, sä oot ihan oikeassa. Se, on, se amorfisuus on todella siinä mielessä hyvä, koska siellähän salainen poliisi täysillä toimeen yrittää niin kuin valokuvaa tai identifioida, kuka siellä osoittautuu johtajansa heti, heti, pois. Mutta tota, tämä vaan ongelma on se, että pelkällä kävelyllä valta ei vaihdu maailmassa. Ja pit se on jännä, jos nyt analysoi näitä isoja näitä värivallankumouksia historiaa, niin siinä täytyy olla se tietty kansallismielinen kova, kova lataus siellä takana ja sitten myös tarpeellinen määrä vihaa, joka sitten syntyy jostain prosessiaikana tapahtuneesta asiasta. Siellähän helmikuussa Maidanilla 14, niin siellähän, siellähän tapahtui tämä ampuminen, joka sitten herätti koko maa ja, saa sai aikaan sen, että tämä sitten äh, – sitten, sitten tuota, presidentti, tämä hallinto rupesi murenemaan. Täällä nyt näyttää siltä, että, että kaksi viikkoa sitten se, siellä oli tämmöistä epävarmuutta, ja, ja, ja näytti, että ei tiedetä, mitä tapahtuu. Mutta nyt sitten, sitten Lukasenko sai sen itsevarmuutensa takaisin ja näyttää, että hän taistelee ihan täysillä siitä, siitä omasta asemastaan. Ja tuota, on valmis käy, vuodattamaan verta. Lukasenkala on, on paljon hävittävää, että jos hän nyt <hys> joutuu luopumaan vallasta, niin, niin joko hän on maanpaossa tai sitten – hän on niin kuin tuomittavana niin. tai hän ei voi olla varma siitä, että vaikka hänelle annetaankin takuut siitä, että mm. hänen ei kosketa, niin me tiedetään muista maista, että tä tällaiset takuut ei välttämättä sitten kuitenkaan pidä. Ei ne ei pidä ja se, siis totta kai hän pelkää niin kuin sitä Muammar Gaddafin kohtaloa, että, että väki lynkkää hänet siellä. Ja sehän on kaikkien diktaattorin suurin pelko, menettää omaisuus ja henki. Ja, ja tota, öö, ja sitten ongelma on vielä kerran tässä se, että, että kun Moskova ei ole niin täysin liittolainen, vaan halusi päästä hänestä eroon. Jos muistat varmaan Kristi Kristiina, sinähän tapahtui, näin, että Lukashenko syytti, että sinne tuli näitä Wagnerista ja sitten näitä MAR-yhtiön, näitä venäläisiä palkkasotureita sinne ja niitä saatiin kiinni. Ja hän sanoi, että hän tietää, että täällä on 200, 200 agenttia maassa ja hän kyllä panee niille lunkurkkuun. No sitähän on mm. incidentti, mutta että antoi tämmöisen, muistat varmaan, haastattelun haastattelussa sanoi, että Putin on minun vanhempi veljeni, että minä en hänestä niin hänestä rakastan. Niin ja nämä tila, vangitut Wagner. He vapautettiin sitten niin, ja he he se, se, se suututti sitten Seleskin, siis ukraina presidentti, joka olisi halunnut katsoa näitä päästä ha, kuulustelemaan, koska nämä on näitä samoja kelmejä, anteeksi jos käytän tämmöistä termiä, jotka sitten Donbassissa kunnostautui gangstereina. Toivottavasti tämä ei kukaan suutu näistä, mutta jos käytän nämä termiä, mm. mutta että, että tämä on hyvin mielenkiintoinen tilanne ja tuota, tässä tuota, ö, geopolitiikka on siinä mielessä myös mukana, että Eurooppa, eh, lähinnä Saksa ja Ranska, jos Kristina olet samaa mieltä kanssa, niin pystyy jotain tekemään. EU ei oikein, se on pikkasen tehoton ja, ja voimaton näissä, vaikka siellähän on tulossa jotain tällaista pakotteita henkilökohtaisia, mutta tuota, he, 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 he ei ole sitten halunnut, puuttua siihen. Toisaalta Venäjä on myös sanonut, että äh, rukiprutsch, että näpit irti, että sinne te mee. Ja, tota, ja, ja tässä, tässä on tosi mielenkiintoinen, koska Putin taas pelkää, että jos siellä joku, jos mä, mä ajattelen näin, että, että – jos joku kompromissi tehdään, joku kompromissi hänen mielestään, niin kuin 2014 tehtiin silloin – Ranskan, Puolan ja Saksan ulkoministeriön kesken ja Venäjän kesken siitä vallan – Vallan, vallan, muuttamisesta, niin sitten kadun... No viettäät, ka, niin, Ukrainaa. Niin, niin, siellähän, kun esiteltiin kadun parlamentille, eli mielenosoittiin, että viekää pois se paperi. Mä halutaan tota, diktattori pois. Että tässä on juuri se mielenkiintoinen mm. juttu, koska Putinin suurin uhka on oikeasti se, että se, mikä Minskissä tapahtuu, se, se vallankeikaus, niin se tulee sitten sinne. Ja se on juuri näiden diktaattorien ongelma. Miksi ongelma, en halua luopua sadasta miljardista – Enkä täydellisestä vallasta. Ja sitten minne me lähden karkuun? Se on aina, toisin kuin meillä köyhillä, niin tämä on se aina se ongelma. Voiko jotenkin sanoa näin, että ä, länsi tietyssä mielessä tukee näitä mielenosoituksia just sillä ajatuksella, että, että, että se ä, Lukashenka. Onko se muuta Lukashenka vai Lukashenko? Äh, se, miten haluat sen lausua? Vai kumpi, kumpi vaan? Lukashenka. Niin, niin, että, että, että länsi tukee Lukashenkan ä, kaatamista. Ja, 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 nimenomaan siinä on taustalla se, että, että, että saataisiin demokratiakehitys käyntiin, käyntiin sitten Valko-Venäjällä. Toisaalta että sitten taas Venäjä tukee Lukashenkan kaatamista, mutta mut Venäjä ei sitten taas toivot tilalle aitoa demokratiaa, vaan, vaan vahvan johtajan, Juuri. joka olisi sitten taas myötämielinen Venäjä kohtaan. Mieluummin oman kuvernöörin ja sitten pannaan toimeen se ja, ja näin niin sulautetaan sitten – niin kuin saksalaiset sanoo, tulee Gleichschaltung, eli yhdistetään. Eli tässä tietyllä tavalla jännasti hetkellisesti äh, sekä Länsi että Venäjä on yhdessä Lukashenkaa vastaan. No, mä vai? en ehkä sanoisi noin päin vastaan, mä sanoisin, että sekä Länsi että Venäjä ovat Lukashenkan puolella edelleen, koska Länsi on juuri myöntänyt, äh, tai EU on myöntänyt 50 miljoonaa Lukashenkan hallinnolle koronatukea, verrattuna siihen, että kansalaisyhteiskunta sai mitä kaksi Miljoonaa. Mm. Niin kuin, et kyllä, länsikin koko ajan puhuu siitä, että kun valta vaihtuu, niin Lukasenka on siinä mukana niissä neuvotteluissa. Ja ihan samalla mm. lailla Venäjäkin, jos ja kun valta vaihtuu, niin Lukasenkan pitää olla siinä prosessissa mukana. Et mä en sanoisi, että et voi olla, että joo, että sekä länsi että Venäjä toivoo, että Lukasenka sieltä jotenkin lähtee, mutta ei he ole niin kuin millään tavalla ajamassa Lukasenkan. Niin kuin, pakottamista pois vallasta tällä hetkellä. No Kristiina, sä ihan, ihan, oikeassa tähän. Mä sanoisin näin, että he ei tietenkään voi sitä suoraan sanoa, mutta he varmaan voi toivoa sitä. Mutta se, se Lukasenko valttina on kaksi asiaa. Hän on, hänellä on salainen poliisi täysin hallinnassa ja sitten armeija. Ja se on, se on, tärkeä. Ja sitten tuota, hänellä on oma dynastia. Tiedät varmaan, Kristiina, siellä on poika, pojan poika, ja, ja, sukulaiset silloin kaikki, kaikki tuota, niin valmiina, että, että tuota, tätä voitaisiin jatkaa tätä järjestelmää. Mutta tuota, siinä, on, siinä on ihan oikeassa, että tässä, tässä on tämmöistä niin puheen tason ja sitten tämän politiikan tason eriytymistä. Eli, eli, tuota, ja tämä on oikeastaan iso ongelma. Se sama ongelma, mikä esimerkiksi Ukrainassa silloin materialisoitu, kun Ukraina ikään kuin Maidanin jälkeen lähti omille tielle, niin silloin siellä naivisti toivottiin, että kyllä EU tulee. Muistan, kun kävin siellä kesällä, niin kaikki sanoivat, sotaveteraan, että kyllä EU tulee meitä auttamaan. Ja sitten, jaa, mä kun tiesin paremmin, mä ajattelin, että niinpä varmaan. Eli tämä on, on siinä mielessä ongelmallinen tilanne sitten, että, tota, että kun nämä, on, niin kuin, on eri, eri, strategiset maalit ja sitten on se propaganda eri. Ja tietysti, tietysti puheen tasolla – EU tukee, Ranska tukee, Saksa tukee, Suomikin varmaan jollain lailla tietysti on hurskaasti toivomassa hyvää, mutta tässä, tässä tilanteessa nyt hurskalle toivolle ei ole mitään väliä. Niin, varsinkin kun ne sanat ja teot, niin kuin sanoit, on, on ristiriidassa. Kyllä, täysin. Et, et ihan samalla lailla EU koko ajan puhuu siitä, että pitää saada dialogia näiden niin mielenosoittajien ja, ja Lukasenkaan välillä, mikä jo legitimoi Lukasenkaa omalla tavallaan, että hänet halutaan niihin neuvotteluihin mukaan. Joo, menen nyt seuraavaksi sitten valko historiaa. Sukelletaan vähän syvemmälle vielä siihen, että, että minkälainen valtio valko nyt tässä viimeisten, viimeisten vuosikymmenten aikana on ollut, niin ää, mitä te sanoisitte, että kuinka suljettu yhteiskunta valko on, jos sitä nyt vertaa esimerkiksi vaikka sanotaan Venäjään, tai, tai sitten Pohjois-Koreaan? Tämä onkin jännä. Pohjois-Korea, Venäjä, Valko-Venäjä, mielenkiintoinen akseli. Mä sanoisin näin, että, että ö, julkinen sana ja, ja lehdistö on Venäjällä aika vapaata. Ihan, ihan voin, voin sanoa, että se on, jos varmaan Kristiina on samaa mieltä, että se on varsin, jos puhutaan näin, että se et, et, et sitä oikein vain, että oh, voi olla näin, mutta siis lähdetään vaikka esimerkiksi televisiosta, radiosta, niin Venäjällähän se on täysin, se on valtion käsissä ja yksin sen. Lehdistössä on paljon tämmöistä monimuotoisuutta. Valko-Venäjällä se on astetta niin kuin hivenen kovempi. Siellä se tietysti televisio ja radio on täysin, täysin valtiohallinnassa samoin, samoin lehdit, mitä siellä ilmestyy, mutta se, se, se muuri ei, sieltä pääsee tietenkin tietoja ja, ja tota, internet, sen kautta tietysti tulee tietoja ja sitten henkilökohtaisten tapaamisten kautta ihmiset saa tietoja. Ennen kaikkea siellä on yhteyksiä Liettua ja Puolaa ja ne on tosi tärkeitä. Puola, joka modernisoituu kovasti EU-rahoilla ja on hyvinvoiva, niin se on monelle, monelle näille, niin kuin Ukrainalle ja, ja Valko-Venäjälle semmoinen esimerkkimaa, että että näin me voitaisiin elää, jos me, jos olisi mahdollista. Mitä mieltä olet, Kristiina? Mm, on samaa mieltä. Ehkä haluaisin sanoa, että Valko-Venäjän niinku repressiivisyys on vaihdellut aika paljon viimeisen 30 vuoden aikana. Et jos jos niinku silloin ihan 90-luvun alussa oli tämä demokratisoitumisvaihe, joka jäi hyvin, hyvin lyhyeksi ja oli myös monessa mielessä – vaan osittaista, mutta kuitenkin se siellä oli. Ja Sitten taas, kun Lukasenka ää, vakautti omaa valtaansa, ää, niin valko oli tällainen repressiivisempi kausi. Sitten kun on itse ollut siellä tekemässä kenttätyötä 2015-2016 jälkeen, niin silloin taas on ollut tällainen lievempi kausi, milloin mun mielestä valko oli jopa niin kuin vapaampi ilmapiiri kuin Venäjällä. Et se on vaihdellut tosi paljon, ja sekin mun mielestä näkyy nyt näissä tämän päivän protesteissa, että et siellä ei ole ollut sitä pelon ilmapiiriä useampaan vuoteen, mikä on ollut taas silloin 2000-luvun alkupuolella, kun oli näitä mielenosoituksia, jotka myös väkivallan laitettiin alas. Niin tässä on nyt ihan hiljattain, hiljattain tota Venäjällä erästä oppositiojohtajaa, tai epäillään siis silleen, että, että yksi, yksi johtaja olisi myrkytetty. Öö, nyt, nyt niin, että, että tämä kyseinen henkilöstö kuitenkin pääsi Saksaan hoitoon, ja nyt tilanne on tällä hetkellä jossain määrin vakaa. Niin, niin tota, mutta vene öö, tiedetään yleisesti, että Venäjällä on, on ollut taipumus tämän, tän tyyppistä, tän tyyppistä ö, politiikkaa sitten, sitten tota käyttää, niin onko vastaavaa tapahtunut sitten valko venäjällä Että onko siellä, siellä sitten taas oppositiojohtajat hyvinkin tälleen voimakkaasti tukahdutettu? No voin sanoa, että siellä on ihmisiä hävinnyt, kadonnut, on tapettu. Ja siellä siis se, se, se KGP, joka siis on saman niminen kuin tämä Neuvostoliiton aikana, niin se, se, on, se on, astetta brutaalimpi kuin FSB Venäjällä korjaan kahta astetta brutaalimpia. Siellä, siellä se, tuota, se fyysinen repressio, jos näin käy hienosti, sanottu. Eli mukilointi, fyysinen kiduttaminen on, on ihan, ihan tuota, niin ne on suoraviivaisia tässä asiassa. Ja se, siellä on ihmisiä oikeasti nimettömiä ihmisiä, joilla ei ole sitä affiliota ulkomailla tai ei, tunneta, niin niillä on suurempi vaara hävitä. Ja tuota, öö, Mm. se valko on, se, siis jos näitä vapauden asteita katsoo, sitä fluktuatiota, mikä siellä on ollut, niin se on aina yleensä liittynyt siihen, jos mä et oikein ymmärrä valko siihen, että miten se on, se on pelannut sitä peliä lännen ja Venäjän välillä. Ja se, jos se on sanonut Venäjälle ei, niin sitten se sanoo, sanoo, lännelle kyllä. Täysin ymmärrettävä syy on tietysti se Ukrainan tilanne 2014, jolloin niin valkuvenä Valko-Venäjä kääntyi pikkasen sitten länteen, koska se pelko oli suuri, että totta kai hänelle, että jospa täällä sovelletaan sitä samoja menetelmiä häntä vastaan. Ja silloin aina niin kuin lämpötila nousee, tulee lämpimämpää, tulee aitsi tulee se, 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 suojasää. Mutta tuota, vielä kerran se on, tuota, kun näitä joskus ruvetaan tutkimaan, niin se, se, tulee olemaan aika, aika, oletan, että se tulee olemaan aika, aika tylyä se historia. Joo, ei ole sattumaa, että valko oppositio asuu siis Liettuassa ja Puolassa, niin, eikä, Joo, niin, eikä vaikka toimikin valko mutta siis fyysisesti on, on maan ulkopuolella. Toki jotkut ehkä vähän vähemmän vaarallisena pidetyt oppositiojohtajat tai tällaisia niin. oppositioalokkaat, niin toimijat on voinut toimia valko varsinkin nyt viimeisen viiden vuoden aikana. Öö, mutta siinä vaiheessa, kun heistä on tullut aito uhka tai uskotaan, että heistä on tulossa aiko uhka, niin siinä vaiheessa heidät pelataan joko maan ulkopuolelle tai sitten öö, niin vangitaan. Niin vangitaan sitten ihminen voi hävitä. Ihmistä suojelee hänen maineensa. Se, se esimerkiksi tämä Nobelisti, oli hmm. niin se Vitlan se on nyt kutsuttu kuulusteluihin, koska hän on tämän koordinaatiokomitean jäsen. Ja lukashenko mä nyt äänän hänet niin tuota, hän tuota, pitää sitä opposition ja tämmöisen tuota, niin vastavallankumouksen instrumenttina totta kai. Ja, ja tuota, ö, tässä on aika jännä, tämä on mielenkiintoinen peli siinä mielessä, että Lukashenkalla toisaalta ei ole varaa semmoiseen isoon, isoon massamurhaan niin kuin jossain Maidanilla koska siitä taas seuraa se, että se, se, hän, se voi alkaa semmoiset prosessit, joita hän ei voi enää itse hallita. Eli se väkivallan taso, se on jännä, se pitää pitää tietyn, tietyn, tietyn asteen alapuolella ja sitten kun oppositio, jos jotain tekee, niin sanotaan, että niin kuin viime se oli aika ovellasti, mitä ne teki, että, että isänmaallisiin muistomerkkeihin ei saa koskea, armeija tulee suojelemaan niitä, että, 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 että jos jotain hulinaa, tulee, niin silloin sanot, että nämä, jaha, nämä onkin natseja, nämä, tuota, nämä onkin fasisteja kaikki. Ja silloin se on ihan oikea fasisteja lyödä turpaa. Mutta siis niin se on aika jännä, mielenkiintoinen tämä että tilanne. Ja tässä se on niin kuin kädenvääntöä, nyt tulee olemaan pitkä. Tai ennustaa, en mä nyt voi sanoa, ennustaminen on väärä, mutta oletan, että tässä taistellaan vielä pitkään. Niin minkälainen maa Valko-Venäjä on ollut silleen tavallisen kansalaisen näkökulmasta? tässä täs viime vuosien aikana. Et, et se, mm. se, äm, jos nyt ottaa tämmöisen kanssa ääri, ääriesimerkkinä, vaikka Pohjois-Korea, mikä on siis täysin, täysin suljettu valtio, mistä siis ei, ei haluamallakaan oikein pääse pois, niin, niin mi, miten se sitten taas sanotaan jonkun ihmisen näkökulmasta, joka nyt ei välttämättä ole kauheasti politiikassa mukana, niin millaisena se on näyttäytynyt? No se on ollut tällainen konsolidoitunut autoritäärinen maa, mikä tarkoittaa, että yksilön valintoja kontrolloidaan ää, monella eri tapaa, mutta eihän se ole ollut sellainen Pohjois-Korean tapainen suljettu yhteiskunta. Sieltä on ollut hyvin helppo lähteä mm. Venäjälle, helppo lähteä Puolaan ää, ja ihmiset on myös matkustellut Eurooppaan ja tullut takaisin ja elänyt sitä tavallista elämäänsä mä en tiedä, mm -hmm. mitä, mitä tuohon voisi, mitä haluat lisätä. Ei, Kristina, ihan, ihan toden totta näin on, että, että, on paljon siirtotyöläisiä tai tämmöisiä kausityöläisiä Euroopassa maataloustöissä valko ja ne saa siitä liksaa, niin kuin ukrainalaisetkin saa. Ja tota, jos et sä harrasta politiikkaa, niin ei sulla ole silloin mitään pelkäämistä. Sä voit – jopa ihan rikastua jollain pienellä kansankapitalismi meningillä Etenkin, jos pelaat jääkiekkoa, sehän on Lukashenkon tämmöinen mielijuttu, niin sehän on erittäin hyvä. et, et, et siinä mielessä se ei ole tämmöinen niinku maanpäällinen helvetti, jos ajatellaan vaikka Pohjois-Koreaa, – joka on siis äärimmäisen säädelty. Että tota, niin kuin niin sanotaan, niin – Tämä on tosi mielenkiintoinen, että helvetissäkin voi olla erilaisia asteita, niin kuin tiedämme erään firentsiläisen kirjailijan. Mm. Joo, ja mä lisäisin ehkä tuohon vielä sen, että et kyllähän Lukasenka on rakentanut sen oman tyylisensä sosialistisen valtion, missä on ilmainen koulutus, missä on jonkin jonkinnäköinen terveydenhuolto, joka pelaa, JOSSA, niin kuin JO mainittiin, niin maaseudulla elämä on ollut ihan, ihan niin kuin hyvää, ja jopa jos, jos vertaa naapurimaihin, niin, niin huomattavasti parempaa kuin jossain pikkukylissä, vaikkapa Venäjällä, jossa ne on jääneet ihan. No ihan rappiolla. Rappiolla. Jaa, että jaa. kyllä, niin kuin, en usko, että valkovenäläiset ovat ajatelleet, että heillä on ollut nyt todella kurjaa elämä paitsi tietysti ne, jotka, joille demokratia on tärkeä arvo, jotka haluaisivat niitä poliittisia vapauksia, mutta, mutta se sellainen tietynlainen yhteiskuntajärjestö tai sopimus, joka on ollut Lukasenkan ja kansalaisten välillä, niin on toiminut ihan hyvin, enemmän tai vähemmän hyvin nyt viime mm. vuosiin saakka. Mitä te ennustatte nyt, jos palataan taas tähän nykypäivään, nykypäivään ja näihin mielenosoituksiin, niin minkälaisia skenaarioita – tässä nyt on sitten, tai mitkä ovat ne skenaariot, mitä tässä nyt voisi tapahtua seuraavaksi? Nyt on, katsotaan, onko optimisti vai pessimisti tänään, tänään herännyt. Tota, ei näytä kovin hyvältä. En tiedä, mitä mieltä sä oot. Kenen, mutta... kenen kannalta? Ei <laughs> kenenkään? kenenkään kannalta. Mm. Lukasen kannalta ei näytä hyvältä, koska hän sieltä varmasti poistuu ennemmin tai myöhemmin. Hänet kammetaan ää, mäkeen. Mutta ei myöskään näytä siltä, että nyt jotenkin maagisesti valko tulee demokraattinen valtio jossa jotenkin talous pelaa. Et, et siellä on hirveän suuria haasteita luvassa kaikille. Ei myöskään näytä siltä, että Lukashenka olisi vapaaehtoisesti lähdessä, niin kuin on jo todettu. Eli kyllä niin kuin opposition tai mielenosoittajien pitää vielä, vielä niin kuin nähdä vaivaa sen eteen, että, että, siellä asiat muuttuu. Joo, ihan totta. Tämä on, tämä on, kaikki totta. Mä itse ajatellut, että siinä on ehkä kaksi vaihtoehtoa, että se sama prosessi, mikä 2011 Venäjällä oli, se nauhan liike, jos muistat varmaan tai muistatte, niin siinähän oli kansa tuli kaduille osoittamaan mieltä, että meiltä varastettiin meidän äänet ja tuli tämmöinen pitkä prosessi, joka kesti, joka niin kuin järkytti valtaa ja sitten annettiin jotain myönnytyksiä ja sitten sen jälkeen ja sitten kiristettiin tilannetta. Ja ja, ja käydät, käytiin armotonta taistelua oppositiota vastaan netissä. Tiedotusvälineissä musta näitä ihmisiä, että nämä on kaikki nämä on, tota niin, ulkomaan agentteja ja tuota niin, vaarallisia isänmaalle ja sitten saatiin vähitellen se sitten loppumaan. Et voi olla tämmöinen ikään kuin kuristetaan se tämä, tohvelivallankumous tai niin kuin joku sanoo, Torakan vastainen vallankumous. Ja se viittaa tässä nyt tähän Lukashenko, jonka, joka viikset näyttää niin kuin, viittaan tässä Osip Mandelstamin runo, jossa hän sanoi, että tuota Stalinilla oli kaksi torakkaa tässä, tässä roikkuu, Mutta siis, että, että tämä, tämä, on mahdollista, että tämä kuristetaan tai sitten, sitten se katujen prosessi jatkuu ja kaduillahan, kun Ihmiset menee vallankumouksen. Miekkarithan Niille kasvattaa ihmisiä. Siellä syntyy niitä johtajia, ne on semmoisia koulutustapahtumia ihmisille. Ja siellä voi tapahtua tämmöistä organisoitumista, joka tapahtuu itsekseen, joka sitten niin kuin rupeaa toimimaan – ja sillä tavalla nousee sitten, nousee ohjelmat, nousee johtajat. Ja sitten kun niitä pahoinpidellään ja hakataan – niin kuin luonnollisesti näin tulee käymään, käytetään kyynelkaasua, tätä diktaattorien vanhaa tapaa, niin tuota, sitten siinä nousee se viha, joka on sitten itse siinä prosessin keskellä se tärkeä käyttövoima, mikä sitten, millä sitten käydään tätä vanhaa hallintoa vastaan. Ja se, mikä siinä on tärkeää vielä kolmanneksi tähän liittyen, on sitten tämä veljeily. Eli vuonna 1917, kun tuli tämä helmikuun vallankumous, niin siinähän tärkeä oli se, että – naiset, naiset aloitti sen kansainvälisen naisten päivänä ja veljeilivät sotilaiden kanssa, erityisesti vanhemmat naiset. Ja sitten kun sä että minua ammuja miten se, miten se näytät ihan kuin minun poika siellä. Ja, ja sitten tämä veljeilyidea, että sä rupeat veljeilemään mellakkapoliisien kanssa ja silloin kun mellakkapoliisi näkee, että toi on ihminen, toi on vähän niin kuin minun äiti tai minun tytär, toi on vain minun vaimo tai täällä on lapsia mukana, niin silloin se, se että pystytkö ampumaan näitä ihmisiä kylmää, kylmästi vaan, niin se nousee se kynnys koko ajan. Ja se on, niin kuin jokainen diktaattori tietää että, Ja sen takia näitä yritetään kouluttaa näitä joukkoja niin, että ne täysin automaattisesti toimisi. Mutta vielä kerran, tässä on, mä luulen nämä kaksi vaihtoehtoa, mitä tapahtuu. Ja, ja, ja sitten me, me joudutaan sit seuraamaan, seuraamaan mitä, mikä on valko valitsema tie. Niin onko niin, että tällä hetkellä Eurooppa, käytännössä sit, tai muu Eurooppa sitten vaan seuraa ihan sivusta jossain määrin passiivisesti. Niin. Mm, siltä se näyttää, että ainakin tähän asti EU on ollut todella hidas reagoimaan yhtään mitenkään, eikä oikeastaan halua minkään näköistä vastakkaisasettelua Venäjän kanssa. Mutta uskon, että jopa niin että ehkä jopa Euroopan kansalaiset ja se kansalaisyhteiskunta voi olla siinä se – tuen lähde. Että ne on ne liettualaiset, jotka kokee, että nyt siellä mm. naapurimaassa on sama kamppailu, mikä meillä mm. oli 30 vuotta mm. sitten. Että se, ehkä se tuki voi tulla tavallaan kansalaisilta kansalaisille enemmän kuin EU-instituutiona tälle oppositiolle. Joo, ihan totta. Mä luulen, että EU viralliselta tasolta sitä solidaarisuutta varmaan riittää – Näissä, näissä, huippukokouksissa aina siihen jälkiruokaan ja suklaaleivokseen asti, mutta ei sen jälkeen. Eli se lopahtaa, koska siellä ei sitä yksimielisyyttä ole. Ja aivan oikein, niin kuin Ristina sanoi, siellä on tiettyjä maita, jotka ovat hyvin interessoitunut, niin kuin Liettua ja Puola. Ja, ja tietysti kaikki nämä Visegrad-maat, tietysti mitä siinä tapahtuu, kun se on niin lähellä. Mutta tämä ongelma on, että, että, että niin kuin talvisodan aikana 1939, niin Saatiin paljon sympatiaa ulkomailta, mutta hyvin vähän sitä apua Ruotsista tarjosi. Mutta tämä on se surullinen puoli, surullinen puoli tietysti tässä asiassa. Ja tietysti se, mikä ratkaisevasti vaikuttaa siihen, minkälaista tukea kansallis, kansallis, kansallisilta tai korjaan, kansalaisyhteiskunnan tekijöiltä saa, niin on se, miten, miten mediasodassa onnistutaan. Eli tuleeko tämmöisiä. Ra pystytäänkö niin kuin näyttämään, miten ihmisiä pahoinpidellään, miten julkista tämä kaikki on. Ja siinä tietysti Lukashenko yrittää parhaansa mukaan estää toimittajien tuloa sinne paikalle ja, ja tota, saada oman tiedotuskoneistonsa, omat niin kuin vastasoturinsa liikkeelle siellä. Miten tai kuinka hyvin? valko sitten taas hallitaan internetiä, jos miettii vaikka Kiinaa, niin, niin, siellä on, Kiinassa on hyvin vahva koneisto, jonka, jonka sitten avulla pyritään netistä saamaan kaikki, kaikki epämiellyttävä tai Kiinan, Kiinan nykyisen ähm, hallinnon kannalta epämiellyttävä materiaali pois ja on, on tiukat palomuurit ja näin, niin onko valko mitään tämmöistä vastaavaa vai, vai, vai onko siellä netti sit kuitenkin suhteellisen vapaata? Aikaisemmin netti on ollut ihan niin kuin vapaata. että Ehkä Lukasen on myös ajatellut, että ne, jotka siellä netissä pyörii, niin ne eivät ole sitä hänen äänestäjäkuntaansa. Ää, mutta kyllähän nyt on nähty, kun suurempi osa kansalaisista käyttää nettiä, niin siellä on ollut ihan täysiä laitetaan netti kiinni kolmeksi päiväksi mm. tyylisiä juttuja joka liittyy myös siihen, että näitä mielenosoittuja on, on ohjailtu tai jotenkin koordinoitu some, somen kautta. Joo, tämä, tämä on tärkeä asia. Maidanissa, Ukrainassa se viestintä tapahtui Twitterin kautta, sosiaalisen median kautta, jolloin saatiin niitä kuvia, vertavuotavia kuvia ja ihmisiä ja se, se autenttisuus ja se, joka nosti sitä tunnetta, ja sitten voitiin nopeasti, salaman nopeasti tietää, että siellä tapahtui sitä ja sitä. Ja nyt tota, se, se on äärimmäisen tärkeä tieto, tietokanava. Ja tietysti jos suljetaan koko netti niin kuin fyysisesti, mä en tiedä miten se tapahtuu, pannaan mastot nurin tai, tai estetään joku liikenne. Se, on, se, on, se tulee tietysti olevan vaikea, vaikea paikka. Että on hyvin mahdollista, että nyt siellä valko hallinto miettii, että mi, miten he pystyisivät jotenkin – suitsimaan näitä ö, kriittisiä nettisivuja, mutta se on vähän vaikeaa, kun sitä ei ole tehnyt aikaisemmin. Niin, joo. Tosiaan Kiinassahan se on, se on mun ymmärtääkseni semmoinen järjestelmä, että, että siellä siis, siellä kyllä jos, ö, et, tai voi sanoa näin, että se ei ole mitenkään, niin kuin, että joko se netti on päällä tai pois, pois päältä, vaan siellä on paljon hienostuneemmat järjestelmät, millä sitten, sitten tota, kyllä viestintä onnistuu niin kauan, kunhan se ei ole vaan sitten hallinnolle, hallinnolle, epämieluisaa. Ja, ja sitten kans yksi asia, mikä Kiinassa on, että tietyt länsimaiset sovellukset, niiden, niiden käyttö on rajoitettu ihan kokonaan. Mutta. Tähän muuten halusin huomata, että Kiina on Lukasen kun puolelle tullut hyvin, hyvin lämpimästi ja tuota, Kiina myös ilmeisesti oli uusimassa ilmatorjuntakalustoa – Valko-Venäjälle. Tuota, tämä, on, tämä on tärkeä siinä mielessä, että, että se on myös osoitus Venäjälle, että tuota, sen ei kannata, jos Kiina on ottanut – tämän kannan, niin sen ei kannata olla liian aggressiivinen tässä. Lukasenko siis pelaa tosi taitavasti tässä mielessä. Joo, mutta mä kyllä luulen, että Kiinan kannalta myös Lukasenkan seuraaja, kuka hän ikinä onkaan, niin pystyy antamaan Kiinalle ne niin taloustakeet – en, koe, en usko, että Kiina jotenkin erityisesti tykkää nimenomaan Lukashenkasta, vaan, vaan myös joku hänen seuraajansa voisi, voisi tehdä sen saman työn kuin, kuin Lukashenka. Mutta mitä tulee tuohon niin Kiinan netti, nettisensoriin, josta siis en ole asian, alan asiantuntija, mutta, mutta mä oon ymmärtänyt sen, että siinäkin menee jonkin verran aikaa, että saa sen niin kuin systeemin toimimaan. Ja nyt kun valko ei ole sitä tehnyt aikaisemmin, niin mistä sen niin kuin nappaat yön yli? Mutta varmaan tulevaisuudessa nähdään sitä, että, että sitä nettiä aletaan sensuroida, jos, jos siis Lukashenka jää, ja valtaan. Mä sanoisin, että Kristina, mä olen eri mieltä sun kanssa sitä, että Kiina ajattelee, että seuraaja voisi olla yhtä hyvä. Mä luulen, että tässä se on semmoinen ideologinen Kiinalla tämmöinen ajatus, että, että, ne ei nyt siedä vaan mitään tämmöisiä vallanvaihtoja, koska ne aina on pahoja heidän, heidän niin kuin mielestään ja se, se tuntuu – Otaksun näin, mutta tietysti ei voi mitään varmaa kuin mitä evidenssiä siitä, mutta otaksun että heillä on tämmöinen, tämmöinen niin kanta, tällainen kanta. Kuinka paljon tässä valko tilanteessa tilanteessa, jos ajattelee tätä kehitystä, on ää, kysymys siitä, että Venäjän on jossain määrin vaikea hyväksyä sitä kehityskulkua, mikä Itä-Euroopassa on ollut. Eli se, että, että itse asiassa että siellä, siellä sitten taas kansat haluaa elää demokratioissa ja, ja tota, se neuvostovallan, ää, tai voisiko sanoa, että tämmöinen niin satelliittivaltioista tai puskurivaltioista, niin se ei, se ei, se ei nykymaailmassa vaan enää, enää, sitten toimi. Niin kuin mä sanoin, mä, mä isossa historian kuvassa, jos katsotaan tämmöistä long durée kuvaa, niin siinä näen kyllä se, että se on dominut kaatu tämä Neuvostoliiton – Tämä on niin kuin Neuvostoliiton kaatumisen jälkeistä prosessia. Se neuvostoliiton kaatuminen oli varsin rauhoomainen prosessi kuitenkin. Siellä nyt vähän tietysti tapettiin ihmisiä. 1993 oli tämä hasplato Butch. Mutta tuota, ja sitten tietysti ja sodat tietenkin, mutta muuten se on ollut varsin rauhallista, mutta tämä näiden satelliittien kaatuminen ja värivallankumouksen leviäminen on ihan, jos katsotaan, varmaan sadan vuoden päästä katsotaan, niin voidaan sanoa, että, että näin, se, näin se lähti käymään. Ja se, se tämmöisen prosessin, aina se lopputulos on se, että se, se loppuu sitten Moskovassa. Ja se mitä se tarkoittaa, niin Putin tietää sen, että hän ei sitä halua kokea. Että hän puolustaa Moskovaa Minskissä. Mä, ja niin kuin hän halusi myös puolustaa sitä Kiovassa, mutta ei onnistunut. Ja sitten hän otti sen krimiin ja sitten yritti hajottaa Ukraina. Mutta tämä on, tämä on niinku kova peli, koska nämä diktaattorit ei voi, niillähän ei, mehän tiedetään, ei ole diktaattorien eläkejärjestelmää, ei ole olemassa missään, eikä, eikä, eikä voi, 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 ihmistä fyysistä koskemattomuutta oikein luvata. Ja tuota, se, se on aina uhka. Ja sitten se, että kun menee tätä rahat ja hengen, Siinä se, siinä se on se kaikkein pahin vaihtoehto. Niin, ja kyllähän Venäjällä ja myös Valko-Venäjällä on, on niin kuin, ö, perustuslaki, jossa taataan nämä demokraattiset oikeudet, oikeuden valita. Mutta kyllähän se tarkoittaa, että se on hirveän suuri vaara, jos sitten kansalaiset päättääkin, että nyt, nyt tehdään lain mukaan. Niin. Taalihän aikoinaan teki 1936 maailman demokraattisemman perussulain ja tuota, allekirjoitti sen iloisesti ja koko kansa osallistui sen tekemiseen ja, ja sinne lähetettiin kymmeniä tuhansia korjausehdotuksia ja sitten siitä tuli se peruslaki, joka oli siis maailman demokraattisin. Mutta kuten tiedämme, mitä neuvostoliitossa tapahtui silloin, niin se ei ollut kovin demokraattista. Mutta joka tapauksessa aina tämä on... Tää on e niin kuin esimerkiksi neuvostoliiton hajoamisessahan, siellä oli myös, ihan oikeassa, oli, oli tämmöinen perustuslaillisessa, oli kohta, jossa pystytään, että pystytään eroamaan liitosta. Ja, ja tuota, se oli semmoinen yksi, yksi, yksi prosessi, johon sitten aina, tai siihen vedottiin aina, se oli argumentti, johon vedottiin aina sitten, silloin kun tämä itse neuvostoliitto hajosi. Mutta tuota, vielä kerran mä, mä tuota, sanoisin näin, että tässä on otaksuna, että tässä on vähän pitempi prosessi edessä meille ja se, se kysymys on siitä sitten, että miten valko kanssa itse, itse sitten organisoituu ja miten ne ihmiset siellä. Se on vielä mielenkiintoinen, tässä on erästä tutkimusta, josta juuri luin tänään, jossa sitten sanottiin, että erityisesti naiset on kääntynyt Lukashenkoa vastaan ja se on, se on mielenkiintoinen. Mä en katsonut, miten se on tehty ja paljon siinä on haastateltu ihmisiä, mutta katsoin ihan päälineet siinä. Se näytti hyvin mielenkiintoiselta. Niin mikä teidän käsitys on siitä, että mitä jos olisi mahdollista ää, sit kysyä valko-venäläisiltä valko vaaleissa, että mitä, mitä he ihan oikeasti haluaa. Nythän siis voiko ihan suoraa näyttöä, että, että, nämä nyt viimeisimmät vaalit valko että ne oli ihan täysin manipuloitu ja, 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 näin. Menikö? Meni joo, mutta vaalit valko on ollut manipuloituja ihan siitä vuodesta Milloin kanssa olisi ollut? 95 siis, Ei siellä mun mielestä koskaan ole ollut vapaita demokraattivaaleja. Ja semmoinen, jos, jos nyt kuvitellaan, että meillä olisi vaihtoehtoinen ma maailmankaikkeus, jossa sitten tämmöinen tapahtuisi, niin mä luulen, että siitä tulisi varmaan hyvin tiukka kisa. Siinä on maaseutu vastaan kaupunki, nuoret vastaan vanhat, naiset vastaan miehet ja tämmöinen niin kuin nostalgia vastaan eteenpäin katsominen. Mutta kyllä mä luulen, että, että ihmiset sanoo, että fightit, että, että se nyt riittää, nyt riittää. Mutta onko niin, että, että siis vanhempien sukupolvien ja maaseudun äh, puolella sitten taas on ollut? Että, että siellä siis niin kuin, ihmiset on kannattanut Lokashankaa? No mulla ei siis semmoista tietenkään mitään voi – surveita sanoa, että tässä katsos tässä, mutta näyttää siltä, että se tuki siellä on, on vahvempi ja sillä lailla aitoa, koska siinä ne ajattelee, että se on heidän elämäntapansa puolustaja. Ja, ja, ja tota, taas kaupungeissa taas on ihmisiä, jotka on käynyt ulkomailla, nähnyt, nähnyt mitä siellä on ja, ja taas on eri tavalla ajattelee. Joo, kyllä mä niin näen tätä tota samaa kahtiajakoa. Öö, nyt jos... Mm, olisi ollut vapaa asettelu, niin sitten voi olla, että vaaleihin olisi asettunut, niin kuin kärkihaasteelliseksi olisi tullut Babarika, Joo. eli että, niin kuin Venälä, Venäjään kytköksissä ollut pankkiiri, ja sitten siellä <coughs> nouskin, joka on hmm. enemmän taas sellainen niin kuin populisti, ää, maaseudun niin kuin perusduunarien ehdokas, ää, niin mä koen, että ehkä näiden kahden välillä hmm. olisi voinut nähdä aika, aika tasainenkin kisa. Niin siinä vaan se, että tämä parempi kuin on tota niin Gazpromin edustaja ja monet sanoivat, että hän on niin Moskovan marionetti. Et siinä mielessä hän olisi ollut varmaan, mutta hänet hän pidätettiin korruptiosta eikä hän voinut osallistua sitten vaaleihin. Et, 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 et sitten se, että, että Svitlana Tsihanovskaja pääsi osallistumaan, hänen miehensä siis pidätettiin – niin oli varmaan sitä, että Lukas ajatteli, siis oletan, että no ei tätä naista kukaan äänestä. Ja tämän on niin mitätön vastusta, että olkoon. Ja kyllä se luo sitä demokratian illuusiota, jos sinne pääsee mm, juuri myös aitoja haastajia juuri näin, juuri näin. mukaan. Joo. Joo, siis se on, vielä, vielä, palaan pikkasen tähän Venäjän kehitykseen, niin, niin tota, Voskos voisiko sanoa näin, että se mitä tapahtuu Valko-Venäjällä tässä pitkässä juoksussa on hyvin vahvasti myös sidon, tai riippuvasta siitä, että mihin suuntaan Venäjä ylipäänsä menee? Venäjälle sitä luonnollista, tämä on mun henkilökohtainen käsitys, enkä nyt näe, että tämä on mikään kauhean akateeminen näkemys, mutta Venäjällä sitä luonnollista sukupolvien vaihtoista, tästä kehitystä on estetty hyvin tehokkaasti. Ja tuota mä olin aikoinaan varma, että Boris Nemtsovista tulisi Venäjän seuraava Hänelle sanoinkin sen kerran ja hän on että on kiva juttu. kyllä todella surin sitä, että, että Venäjä niinku ampui oman tulevaisuutensa. Ja nyt sitten näyttää siltä, että kun Aleksen Navalny myrkytettiin, niin siinä Venäjä myrkytti oman tulevaisuutensa. siinä tota, se sukupolvien välinen, se, se, muutos on niin, niin valtava, kun ajattelee – Neuvostoliiton tuhoutumista 1991 on jo 30 vuotta. On syntynyt ihan uusia sukupolve ihmisiä, jotka ei ole siinä mukana eikä halua olla tämmöisessä sekurokratian. Ne haluaa itse päättää omista asioistaan. Ne on nyt pidetty tosi pitkään siellä niin kuin kaukana vallasta, ettei ole päässyt osallistumaan. Ja, ja tota, nyt jos se muutos sitten tapahtuu, niin se, se tapahtuu vielä paljon kovemmin. Kun jos se tapahtuisi tälleen reformistisesti ja hitaasti ja vähitellen, jolloin pystyisi ikään kuin sitä, sitä veden tuloa niin kuin ohjaamaan. Nyt se on, niin kuin, jos käytän kielikuvaa, niin kuin pato, se on valtavasti vettä ja, ja vahvinkin pato voi murtua. Kun se murtuu, se murtuu todella näyttävästi sitten. Mutta tietysti tämä on mun henkilökohtainen näkemys. Mutta mä nyt oletan, että Venäjän muutokset, kun niitä yleensä Venäjän historiassa tapahtuu, ne, on, ne tapahtuu sitten, voi tulla pitkiäkin kausia, jolloin on kaikki stabiilia ja sitten yhtäkkiä kaikki muuttuu. Jostain ulkoisesta tapahtumasta, niin kuin Krimin sodasta 1800-luvulla tai vallankumouksesta, jolloin ruvetaan sitten tai luomaan uudenlaista valtio- ja kokonaan ja tuhotaan se vanha. Ja paljon kärsimystä sattuu silloin, silloin kun näin sitten tapahtuu on vaikea lisätä mitään, mutta jos kuitenkin yritän, niin kyllähän venäläiset, nimenomaan kansalaiset katsoo hyvin tarkkaan, mitä nyt tapahtuu valko mm. Ja tähän on syynä sekin, että valko on on kuvattu Venäjällä just siinä niin kuin veljeskansana, mm. Ää, jos, jos Ukraina meni niin kuin äh, – Väärää polkua pitkin jo silloin 2004 jälkeen, niin valko on ollut jollain tavalla jonkinnäköinen ehkä jopa itäslaavilainen ihanne. Mm. Että se, että siellä nyt nähdään näitä tapahtumia, mitä nyt on nähty, niin kyllä se varmasti vaikuttaa myös venäläisten ehkä käsitykseen siitä, että milla, millainen valta pitäisi olla ja miten valta voi tai miten vallan pitäisi vaihtua. Niin, minkälainen siis kannatus Venäjällä tällä hetkellä on aidolle demokratialle? Et, et olisiko, tai mikä Mikä on aito demokratia? Se on ihan hyvä kysymys, mutta siis sanotaan, että, että se nyt, mikä on länsimainen käsitys demokratiasta ja, ja oikeusvaltiosta, niin, niin tuota, ä, kuinka, onks, kuinka, kuinka paljon perus tai niin tavallinen kansa Venäjällä kaipaista tämmöisen perään, ja, ja sitten, että kuinka, kuinka vahva kannatus tai tuki Putinille esimerkiksi on? No, tuohon on todella vaikea vastata, osittain sen takia, että siellä ei, ei pystytä tekemään sellaista tutkimusta, mistä me saataisiin saatais tota, mm, vastauksia. Tiedetään, tai Venäjällä on myös se oma demokratian kokemuksensa 90-luvulta, joka ei ollut mitenkään hirveän miellyttävä kokemus ja myös se, että, että, mikä on sitten se eurooppalainen liberaalidemokratia, mikä siellä on esim. voiko olla unkarilainen illiberaalidemokratia. Että voi olla, että joku sellainen versio voisi olla Venäjällä paljon suositumpi kuin sitten länsi-eurooppalainen arvoliberaali. Mutta kyllä mä uskon, että esim. oikeusvaltiolle olisi niin huomattava tuki, koska se myös siellä kansalaisia harmittaa korruption. Mm -hmm. Niin kuin se korruption taso, että siitä varmasti haluttaisiin päästä eroon. Mutta mitkä tavallaan demokratian instituutit sitten saisi kansassa kannatusta, niin se on vaikea. Samoin Putinin kannatus, siihenkin on vaikea sanoa oikein miten. Me tiedetään, että se on laskenut, jos se siinä kriminaikaan nousi, niin, niin ollaan kyllä oltu menossa alaspäin – jo useamman vuoden ajan. Mm. Mutta sitten jos Putinille ei ole niin vaihtoehtoa, niin – sitä on, musta tuntuu varmaan ainakin kymmenen vuotta puhuttu, että jos ei puuttiin, niin kuka? Että jos se on sellainen systeemi, vähän niin kuin Lukasenka valko että sille hallitsijalle ei vaan ole vaihtoehtoa, niin sitä on hirveän vaikea lähteä vastustamaan. Joo, se Venäjällä Levada ja tämmöiset tutkimuslaitokset, tekee näitä tutkimuksia. Ja siinä kysytään myös tämän Putinin reittiin, ja sehän vaihtelee ja niin kuin sanot, Kristina, niin Krimin sodan jälkeen, tai siis tämän Krimin jälkeen, tämä, tämä, oli huiteli jossain 80 prosentissa tämä Putinin suosio, että se oli valtava. Ja, ja monet venäläiset, vaikka tiesi, että se on kansainvälinen rikkomus, niin se piti, että okei, se on ihan hyvä, että hyvä Putin. Se, mitä venäläiset sitten haluaa, minkälainen demokratia on, mitä Venäjästä haluaa, niin siitäkin on jotain tehty tutkimuksia. Ne ei halua länsimaista demokratiaa, koska he, he kokee, tai ainakin on tämmöinen narratiivi, että länsimainen demokratia on, on, se on, se on anarkiaa ja siihen liittyy, se liittyy tämmöinen ei -konservatiivisen suuden tai tämmöisen niin patriotismin halveksunta ja sitten jos nyt sanotaan suoraan, konservatiivisten arvojen halveksuntaa, jota taas haluaa. Ja se haluaa. Kansalaiset on patriottisia kyllä. Toisaalta samaan aikaan hyvin indifferentteja siihen suhteeseen politiikkaan. Tärkeämpi on tämä pieni isämaa eli perheistä ja siinä tehdään asioita. I, isot asiat mieluusti jätetään sitten, sitten valtiolle ja toivotaan, että tulee fyrkkaa – pyrkkaa ja tuota, antaa heidän sitten hoitaa se asia. Niin kuin 2000-luvun alussa tulikin, 10 vuotta tuli joka vuosi 20 – 20 prosenttia enemmän ja pääsi ulkomaille, niin se oli kiva. Mutta mitä sitten venäläiset haluaa? Ne varmaan niin kuin tuossa sanoit hyvin niin Kristiina, siinä on kaksi asiaa, mistä ei tykätä. Ensimmäinen korruptio ja sitä vihata – ja puhelin oikeutta Se tarkoittaa sitä, että tuomari ottaa kännykän ja kysyy, että mitä, mitä mä sanon – niin sitä inhoittaa, sitä inhoittaa sitä, että, että, pitää maksaa asioista. Ja, ja totta, se, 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 on ikävä ja se epätasa tunne, joka yhteiskunnassa on, se kasvaa koko ajan. Ja siihen, siihen päästä vaikuttamaan asioihin. Niin se, se myös tulee, ihmiset protestoi pienistä asioista – ja niin kuin esimerkiksi Habarovskissa on näitä mielenosoituksia, jotka liittyy tähän, tähän paikallisen kuvernöörin potkimisen ulos Furgali, joka sitten siellä oli ilmeisesti toiminut aika menestyksekkäästi ja sitten jonkun varpaille talonnut siellä. Ja se näyttää siltä, että se, se liike tai Habarovskin liikehän oli, oli leviämässä siellä. Että tuota, Putin on tässä tietyllä tavalla nyt sen oma asemansa sen vanki. Hän, hänen pitäisi tehdä nyt joku isompi, isompi kaappaus, mikä Ukrainan tilanteessa oli – jolloin taas ihmiset tulisi niin rally round the flag, eli kaikki tukemaan johtajaa. Mutta mikä se on? Voiko hän sekaantua valko asioihin? Se, näyttää se erittäin pahalta. Ja sitä paitsi siellä on vastassa Lukashenko, jolla on se armeija ja salainen poliisi, Et se ei, siitä tulee rähinä. Että hän ei voi ehkä siihen sitten mennä. Et siinä mielessä nyt näyttää, että ollaan aika neuvottomia. Kremlissä ollaan neuvottomia. Sinne on Ilmeisesti Minskin on lähetetty näitä värivallankumouksen vastaisia toimittajia, jotka sitten siellä mietti juoni, että miten, miten me saadaan tämä musta maalattua, tämä juttu. Ja voittaa ennen kaikkea se narratiivi. Se on se kaikkein tärkein tällaisessa tärkein tilanteessa. Mutta vielä kerran, Venäjä on, on, on myös tiehaarassa tässä itse, ja sen takia että tämä tulee olemaan tosi mielenkiintoista. Yleensä vanha totuus on se, että sisäpoliittinen kriisi aina vaihdetaan ulkopoliittiseksi kriisiksi. Ja se olisi nyt hyvä juttu Putinille. Mutta mistä saada ulkopoliittinen kriisi? Tämä on se kysymysten kysymys. Että, että tuota. niin, onko, onko tässä, jos nyt katsoo se Euroopan unionin tai länsimaiden toimintaa, niin voiko se olla myös ihan sellaista laskelmointia, että pysytään poissa, koska se saattaisi sitten, tai silloin, silloin Venäjän ja Putinin ja Lukashenko olisi niinku helpompi sanoa, että nyt katsokaa, että täällä nyt ne ulkovallat mm. tulee ja pyrkii puuttumaan meidän asioihin. Että kun taas otetaan hieman etäisyyttä, niin, niin, sillä voi olla sit lännen kannalta uh, toivottavampi lopputulos. Niin, no se on, se on, yksi selitys, että, että sillä, että emme jotenkin aktiivisesti tue mielenosoittajia, niin autamme heitä. Mutta toinen on se tavallaan geopoliittinen ajattelu, että ei haluta astua Venäjän varpaille. Mä luulen, että tämä on just se, että tässä tuota EU ei kykene tekemään mitään. Saksa ja Ranska on interessoitu asiasta, mutta hekään ei oikeastaan muuta voi tehdä, kun, kun, kun harrastaa johtajadiplomatiaa. Presidentti Niinistö soitti minusta viisaasti osoitti, että hän on kiinnostunut asioista ja sitten Navalnin puolesta vetosi, että eikö tätä miestä voisi päästä, päästä lääkäriin. Minusta se, se oli hyvä, mutta ongelma on vielä kerran se, että tuota, kysymyksessä on, mitä me halutaan. Tai siis jos lännessä jotain tämmöistä yleistä mielipidettä syntyy, niin varmasti lähtökohtana – on se, että se valkoinen kansa saisi itse tehdä sen oman ratkaisunsa. Aivan itse, että siihen ei puuttuisi ei puuttus länsi eikä Venäjä ollenkaan. Se olisi se ideaalitapaus. Eikä se, se ei tapahtuisi aseilla, vaan äänestyslipuilla. Ja, ja tämä on se kaikkein tärkeä. Mutta tämä ongelma on vain se, että tässä on niin paljon intressejä. On, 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 haipuva diktaattori, joka pitää kohdistuksenomaisesti omaisesti vallastaan kiinni. On toinen diktaattori, joka ja, ja haluaisi mielellään tämän yhden diktaattorin pois ja oman edustajan sinne, mutta kun se on siellä niin kun, kun, kun syyllä kauluksessa, niin sitä ei sitä saa, sieltä saa pois. Ja sitä pitää sen takia tukea, mutta että tuota, samalla on myös se pelko, että jos se poistetaan, niin silloin käy omassa maassa huonosti. tämä, tämä on Monimutkainen asia. Yritän mahdollisimman yksinkertaisesti sen laittaa, mutta tämä on tosi mielenkiintoinen. Niin, Siis toisin sanoen, onko niin, että Putin pelkää sitä, että jos nyt sen lisäksi, että Ukrainassa vähän aikaa sitten vaihtovalta, että jos se, jos se sama kehityskulku sitten toistuisi Valko-Venäjällä, niin sitten Venäjä, Venäjä olisi seuraava? Juuri näin. Eli se on se domino, mistä sanoin, että se alkaa ja sitten se, se loppuu sitten Moskovan... Moskova. Mitä, mitä siis tota, yksi, yksi tämmöinen termi, mitä mediassa on, on välillä tai mitä on nähnyt, niin valtioliitto. Niin mi, mitä tämmöinen valtioliitto siis Venäjän ja valko -Venäjän välillä, mitä se tarkoittaa tai tarkoittaisi siis, onko tämmöistä valtioliittoa nyt ollut vai onko se niin, että, että Putin tai Lukashenka on sitten semmoista toivonut tai mistä tässä on kysymys? No niin kuin... Joo, aikaisemmin toinen tuo puhu, niin Valtio Valtion liitto on olemassa paperilla, mutta käytännössä se projekti ei ole edistynyt tässä viimeisen, mitä nyt sanoisin, kymmenen vuoden aikana ainakin. Joo, tämä mielenkiintoinen tilanne, kun aikoinaan se, se tuli, niin Venäjän presidentti Boris Jeltsin ja Lukasen halusi kovasti sitä, että tehdäänpä tämmöinen sopimus. Ja ajatuksena käsittääkseni oli se, että Lukasen oli tosi suuri ambitio, että hänestä voisi tulla valtioliiton, siis valko -Venäjän ja Venäjän presidentti. Kun sitten, kun Jeltsin oli sairas, sydäntautinen ja oli epäselvää, että pääseekö 96 enää tuota vaalikertolle ollenkaan, että jospa olisi toinen ehdokas. Ja, ja sitä venäläistä ei tietysti sietänyt niin sanoa, että, että emme kuule tuommoista hyväksyttä. Tietenkään siellä on omat intressit siellä, että ei halua tuommoista kaveri sinne. Mutta hän silloin halusi sen, no nyt kun tämä ei siis toteutunut, tää, että hän halusi isompi saappaisiin. No sitten kun Putin tuli 2000, niin sitten siellä ruvettiin, no tässä nyt olisi tämmöinen paperi, että meidän piti konsumoida tämä liittomme, niin kuin hienosti sanotaan, 99. Mutta nyt tämä Morsi ei halua, Sanoi, että ei, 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 ei. Et hän ei halua tätä. Ja, tuota, ja idea, että hän ei halua olla oblastin johtaja tai kuvernööri, vaan hän haluaa olla täysivaltainen presidentti täysillä oikeuksilla itsenäisen maan presidentti. Ja se on paperilla. Eli se on vähän niin kuin, mikä, mikä, se olisi hyvä kielikuva tälle. No joka tapauksessa se on paperilla ja se, se, se on paperiarvo. Onko mitään mahdollisuutta siihen, että, että Valko-Venäjä ja Venäjä yhdistyis Tai sit, että valko tulisi osa Venäjää ja, ja että Toivooko esimerkiksi Putin tällä hetkellä sitä, vai onko tämä ihan täysin epärealistinen skenaario? Siis totta kai on pyrkiä ja niin kuin ajatuksena se, että ilmeisesti tässä ennen vaaleja GRU, eli Venäjän sotilastiedostelun tämmöiset epämääräiset, sen liepeillä olevat osa, jo, joukot. Eli nämä palkkasoturi jotka on toiminut Keski-Aasiassa, Venezuelassa ja sitten tämmöinen yhtiö kuin Mar, niin, tota, niin ne, sin, sin, lähetti sinne joukkoja ajatuksena oli varmaan, että nopea – nopeasti saadaan vallanvaihto jotenkin lyhyellä kirurgisella sotilaallisella toimenpiteellä ja sitten sanotaan, että kas Lukashenko on kuollut tai on vain sairaalassa tai jossain muualla ja nyt sitten varmaan voitaisiin tehdä tätä tämmöinen. Koska on pitkään jo Putin halunnut, että tämä, katso, hänen suuri geopoliittinen unelmansahan on se euroasialainen liitto, eli se ajatus siitä, että neuvostoliiton alueet – yhdistyy jälleen Moskovan alaisuuteen ja luodaan tällainen. Ja se, mitä, mitä Moskova edellyttää Lukashenkolta, on tämmöinen kasarmin lojaalisuus. Eli semmoinen, että teet niin kuin käskettä, eläkä turhaan rytise. Ja tämä on, on se hänen halunsa. Ehdottomasti, mutta kun ongelma on se, että kun siitä miehistä ei pääse eroon, kun sillä on se oma maa, sillä on oma arme, oma salainen poliisi, joka siellä sitten suojelee häntä. Niin tässä on tämmöinen tiukka tilanne. Ja toisaalta sitten ajatus, että no, jos ei sitä väkipakolla saa, niin olkoon siellä sitten, että mieluummin se kuin joku kauhea läntinen mm. tyyppi. Ja, ja tota, sehän se olisi kamalaa. Ja on Lukashenka sille toiminut veneen kannalta ihan hyvin, että ei ole aloittanut mitään oikeaa integraatioyritystä länteenpäin ei ole muun muassa edelleenkään luopunut siitä kolman mikä, mikä se hänen ja Euroopan välillään. Että se, niin Lukashenka, joo, hän on ollut ehkä ärsyttävä johtaja Kremlille, mutta sitten toisaalta valko niin kuin paikka on ollut niin, tai valko tilanne on ollut niin ennalta arvattava. Mm -hmm. Että se, se, on ollut niin kuin pienempi paha, että siellä on, mm -hmm. on, Lukasenka vallassa, mutta Joo, mä en niin ehkä ihan heti lähde tuohon, että, että Venäjä nyt haluaa jotenkin valko -Venäjästä. Osan siitä puhuttiin paljon nyt, kun Venäjällä oli se perustuslaki uudistustulossa, että, että olisiko niin, että Putin pystyy pysymään vallassa sen ansiosta, että valko -Venäjä liitetään Venäjään. Tai tää. Ö, mutta mm, valko on kuitenkin niin. Venäjän myönteisiä, valko -Venäjän talous on ihan täysin kytköksissä Venäjään. Ei aivan. Lukasenko on kyllä pyrkinyt pitämään se, että, että nämä venäläiset investorit ei pääse sinne hänen. Hän on pyrkinyt heitä pitämään pois. Ja, ja tämä, tämä, on se oikeastaan, mikä on aiheuttanut taas mörtsyyttä tuolla Moskosta. No, miksei se päästä meitä sinne? sinne. Ja sitten tuota, se, että Lukasenko on kyllä todella hyvä kauppamies tästä kaasusta, joka virtaa siis, niin hän on saanut sitten tämän toverihinnan – ja pystyy ikään kuin sillä kaasulla, kun hän sen jälleen myy sen kaasun, kun hän sitä varastoi sinne, niin sitten saamaan rahaa itselleen. Hän on kyllä aika taitava, taitava tässä, ja se esimerkiksi syy, minkä takia Nord Stream tuli, oli se, että Venäjä ei nyt halua, että sieltä välikädet vie Venäjä kaasua, vaan se haluaa suoraan sen putken sinne Saksaan, josta saa sitten rahat itselleen. Tämä on, tämä on tosi mielenkiintoinen, ja tässä on tietysti monenlaisia tulkintoja niin kuin Kristina sanoit. Mutta tota, mä näkisin, että, että tota, isossa kuvassa siellä Moskovassa on toivottu, että voiko me nyt päästä siitä eroon. Ja onpa jopa puhuttu siitä, että no, voitaisiin me nyt lähettää se haakiin vaikka se koko Lukashenko, että mitä sillä täällä tehdään. Niin mikä, mikä sitten taas, jos miettii vielä tätä Tätä, tätä, että Valko-Venäjän sitten liitettäisiin Venäjä, Venäjään, niin että vaikka, vaikka siis, jos mä sen oikein, että Valko-Venäläiset on, on, lähtökohtaisesti Venäjän myönteisiä, mutta että ol, olisiko siellä sitten taas kansan enemmistö kuitenkaan on niin Venäjän myönteistä, että haluttaisiin olla osa Venäjää? Jos mä tähän vastaan ensin, mä sitten, että jos se tämmöinen tapaus, pitää tapahtua poliittisella prosessilla. Mutta jos sitä väkipakolla yritetään, niin ei, ei, sitten syntyy ruumiita. Koska siinä on se, siinä on se että tuota, varmasti on, valko on siis pitää 9 miljoonaa ihmistä, sillä on se armeija varmasti. Kysymys kuuluu, haluako se taistella, jos sinne tulee tämmöinen ulkomainen interventio. Luulen, että jos se, sieltä selvät käskyt tulee ja upseerit antaa käskyt, niin silloin, silloin, silloin syntyy konflikti ja silloin Putin pilaa sen oma asiansa tämä on niin kuin hyvin delikaatti, delikaatti, mutta mitä mieltä sinä Kristina olet? Mun on hirveän vaikea lähteä tuohon jotenkin ollenkaan mitään, koska jos nyt vaikka sanotaankin, että valko on venejä myönteisiä, mutta he ovat myös niin kuin oman maansa itsenäisyysmyönteisiä. Mm. Mutta sitten riippuu, että millainen tilanne tulee päälle, niin miten ihmiset siihen reagoivat, Juurinä. niin se on Juurinä. hirveän vaikea sanoa. Juurinä. Juurinä. se on, se on tää aina, jos tullaan tankeilla jonnekin, niin siitä syntyy se että mitä hittoa ne täällä tekee. Että semmoinen niinku response. Olipa miten ystävällisiä mm. ihmiset, että se on, se on vaan mielenkiintoista. Joo, onko jotain tämmöistä loppuyhteenvetoa kummaltakin? Tässä on aika hyvä, hyvä tovi puhuttu ja käyty tilannetta läpi, mutta mihin tämän, mihin tämän voisi tiivistää? Niin, seurataan, miten, miten tämä kehittyy. Mun mielestä se, että nämä on pysyneet näin niin kuin rauhanomaisina, jopa niin kuin korostetun rauhanomaisina nämä mielenosoitukset, niin se on ollut se niiden vahvuus. Öö, mutta tosiaan niin kuin on jo sanottu, että pelkästään se, että kävelee siellä kadulla ja heiluttaa lippuja, niin se ei sitä sitä hallintoa, hallitusta kaada mm. Että se, minkä, mihin itse kiinnitän varmaan nyt huomiota, on se, että et, et miten käytän lakkoliikkeen, mm. laajentuuko se vai sitten jos se niin kuin kuihtuu kasaan, niin sit voi olla, että alkaa näyttää tosi huonolta. Miten tämä koordinaation neuvosto, saako se jollain tavalla koordinoitua mm. ää, tätä mielenosoitusliikettä? Ää, seurataan, mitä tulevan pitää. Juuri näitä elementtejä tässä kannattaa seurata ja vielä tähän lisää sitten se katujen prosessi, miten se ihmiset oppii, organisoituu siellä, miten se oppositio pystyy toimimaan, miten koordinaatiokomitea, pidätetäänkö ne kaikki, onko se pelkkä tyhjä kirja. Näyttää siltä, että sillä ei hirveästi sitä autoriteettia ole, mutta syntyykö siellä sitten joku joku, joku tuota, alueellinen tai sitten Minskissä joku tämmöinen erityinen, erityinen tuota, johtajisto. Öö, ja sitten nämä tehtaat, miten, miten nämä isot tehtaat, jos on kymmeniä tuhansia ihmisiä töissä, nämä työläiset. Niitähän nyt yrittää Lukashenko ehdottomasti saada niitä tuota, palauttaa kurja niiden tehtaanjohtajien johtajien kalloon, että nyt ette sinne niitä päästä. Mutta entäs jos ne lähtee? Ja se on se – kysymys. Ja sitten tässä käy vaan niin kuin, kulissien takana käydään peliä, neuvotteluja, jotka on, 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 on tuota, mielenkiintoisia varmasti, jos joku niitä pääsee joskus tutkimaan ja kansainvälisesti käydään. Ja sitten, mutta se mikä ratkaisee on se katu. Mä, mä luulen näin. Sieltä se, se, se vie sitä prosessia eteenpäin. Et joko se tukahdutetaan hitaasti tai sitten se prosessi etenee omaa, omaa tietää. Mutta vaikea sanoa. Tää on, kun meillä ei ole sitä yliopistolla sitä kristallipalloa, niin kuin Kristiina varmaan tiedät, se on nyt jossain lainassa tai sitten sitä remontoidaan, niin tuota, me ei pysty varmaa ja eksaktia ennustetta saamaan tässä asiassa. Joo, mutta hei. Arto ja Kristiina, oikein paljon kiitoksia vierailusta ja kiitoksia katselijoille ja kuuntelijoille. Ja kun katsoit tänne asti, niin muista pistää, tai kuuntelit tänne asti, niin muista ottaa kanava seuranta ja nähdään ensi jaksossa.